A winner Alexander Shelbanov, Venäjä, Russia. A-matto 76 kiloisia, ottelu 205. Matt A, category 76 kilos, match number 205. Gela Gelace, Georgia, Georgia, Anton Bollinger, Saksa, Germany. Matto B, nopea selätys. Matt B, winner. Ali Shahin, Ali Appaso, Azerbaijan. Raskaita miehiä sitten keskimatolle. Matt B, category 130 kilos. Match number 234. Alexander Krasnov, Venäjä, Russia. Estaten, Kokli Chitse, Georgia, Georgia. Замечание, стоп! Замечание сделай ему. Johdossa.
Passiivisuus huomautusta esitetään suomalaiselle, menee läpi, ei tule kuitenkaan vielä pistettä huomautalaiselle. 20 sekuntia aikaa, 2-1, Rasinkangas johtaa. Niska lenkkiä siellä vielä mallailee bulgarialainen, viimeiset 10 sekuntia. Eipä lähde Rasinkangas mukaan, 5 sekuntia. Näin päättyy ottelu ja 2-1 tiukan taistelun jälkeen. Matsi, voittaja, winner, Antti Rasinkangas, Suomi, Finland.